mä oon jälpeä. Tänään päivänä naiset, herrat. Naiset ja herrat. Naiset, oto on minut. Kaveri, pyydät ja kaveri. Naisiin mä harvutaan. Mä oon sinkku. Eli mä oon sinkku. Ja oikein on. Tietää, niin mä kerron teille. Adjy! Noniin. Beep. Alkaa asra beep. Kulmi alkaa peilä beep. Ja pitää miettiä. Okei, okay. Alkaa S, loppuu L, sitten lumi on P. P, viimein on S. Joo, mitä tiedä? Mikä mun nimi on, niin voit veiputa kyykkämät minusta, mun ihanen varto, ei ootti. Ikä on 20, asuttelee Jyväskylässä, asun Jyväskylässä. Koti on Poupolassa, Vuorimies Oy vieressä. Ja aika naiset, kun haluan naiset minulle. Ja näkyy vielä patti vielä. Se joutuu kyllä paranee siitä. Ei ne huolita naiset tuossa patitkaan. Katsotaan mitä sitten tulee. Eteen vittin tulee tuo. Joo, mutta naiset herrat, kaikki sinkunaiset, kun on sinkkaan, kaikki sinkunaiset. Ikkua, kaikki sinkunaiset. Ketsi Suomessa kautta koko Suomessa pelkkä. Ja kaikki jyväskyläiset, kun katsoo tässä, ai kaikki Suomen kankalaiset. Ota yhteyttä minuun ja mä haluun naisystävä itselle. Ja mä haluun naisystävä oikeasti itselle. Ottakaa minun yhteyttä. Tämmönen voimapattimies oli teille mastaa tuli. Niin otatte yhteyttä Matti voimapatti. Ai, otta täydetä. Ätettynä voimapatti, mun on voimapatti. Joo, okei, voimapatti. Mä voin näyttää yhä asia, jota on ikäisiä naisia, miten ne naiset kertaa. Naiset ja miehet kertaa. Tää on mies, tää sormi, tää on nainen, tää pyöree. Mies ja nainen. Ja nainen. Mies vaan pysyy tossa. Mies kekee tota. Mies pysyy paikalla. Mies kekee vaan. Pysyy paikalla tuvo merkittää. Näin. Ja haluutte, niin kommentoi minua oikeasti. Ja mitä naisia oikein muuta. Vielä kertaan opetti. NYT nyt. S alkaa, etulivi alkaa S, loppuu etulivi S, ja loppuvivi on etulivi, etuosa on S, ja lopussa liveessä on L, ja suurimeessä on B ja S. Siitä pitää miettiä, mikä mun nimi on. Moro. Tarpe toivottaa, heippa. Näin yhtävät, naiset, otatte minun oikeasti.